Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa, ja nyt jatkettaisiin tästä. Eli Arturin tykö oltaisiin menossa ja täällä oli jonkinmoista sillan räjäyttelysettiä tiedossa. Tästä voi tulla huikeeta, joten äkkiä vaan tänne, ottaa tehtävä vastaan. Täällä se jo touhuu ja valmistelee hommia. Arthur, how you doing? Nervous? But I've been nervous for a while. I had a lot of time to think in that jail, and I feel like I just don't know Dutch no more. You ain't the only one. And this plan to get us out, it just feels, I don't know. Like he's stringing us along, I know. Killing in cold blood, revenge, we all do bad things, but he seems to enjoy it now. It's like he just wants to create more enemies. More chaos. Yeah, I know. I mean, I love Dutch. He saved me a long time ago. I feel like in Saint Denis, when I got arrested, maybe he could have done something. I feel like you should take your woman and child and get lost. Do you? What reason you got to stick around at this point? It's done. I don't see no way out of any of this. What about loyalty? That's long been broken. But what are you gonna do? Gotta see this through. Try and make some of it right. There was a code we had. Gotta still mean something. Sure. I know, but... Listen to me. When the time comes, you gotta run and don't look back. This is over. And now? Now we gotta help Dutch give the army one final tweak on its nose. Yeah, come on. Help me with the rest of this. Well, that's ihan loppuasti mietitty. We finally found our calling in life. Let's ride this thing out onto the bridge. There's a spot about a third of the way across where we can get down underneath to plant the charges. Hold down as Arthur pushes far down. Let's get this over with. You hear about Dutch and release Cole as he raises it. Not releasing in time will cause you to... More enemies? More chaos? I mean, we're about to blow up a bridge for Christ's sake. Toki tällään näin. Vähän mietityttää tää hommeli kyllä, mutta no. Mitä? Häh? Mennään nyt vaan. Joku muka etsii nyt jotain. Niin saakeli, mimmostahan jälkeä tästä tulee? Mä oon tästä sillaltakin mennyt muutamaan kerran, niin... Lower the grate down the side of the bridge. No toivottavasti tää nyt ei tipahda sitten meidän hyppysistä. Tuos paha. Äkkiä nyt ennen kuin sieltä joku juna tulee, kun tää on tässä ihan tiellä. Noni. Missä kohtaa mä nyt? Sama kohta vai? Nyt jos se juna tulee, niin morjes. Heitän kyllä tän tonne juorapakkoon ja lähden juoksemaan. Ei jää odottele, mitä tapahtuu. Noni. Aika, että tää pystyy edes tyrimään mitenkä. Okei, okay, mä ajattelin, että toi olisi pitänyt siirtää tosta toi vaunu, mutta ei sitten. No joo, joo, hei, kamohan on nyt vähän aikaa. Okay. Grab
bridge is wired to the detonator. We need to attach each of those bundles to the fuses. There's one on each of the main support beams. Okay. Okei, okay, tosta noin. Mun mielestä on, nyt on kyllä sellainen viritelmä sitten, että tää silta on entinen. Nyt ei pääse sitten junalla kulkea ihan loputtomiin. Tai en tiedä mitä ne on tässä pelissä sitten keksinyt tähän, että mä en usko, että tää kerkee rakentua tää silta enää kyllä takaisin. Tän tarinan aikana. Mene ja tiedä. Niin, se meni. Pistän tuonne kauemmas näköjään. Ai että. Kohta nähdään semmonen ilotulitus, tää morjes. Niin, viimeinen siihen. Noin, kunhan ei räjähdä naamalle, niin kaikki hyvin. Älä nyt viitti, joko sieltä nyt juna tulee, no niin. Niinkö? Joo, mä yritän. Totta kai tää meni tällaiseksi. Ei saakeli. Noniin. Ai, sehän tulee ihan helvetin lujo. Mitä, eihän mä pääsin tästä mihkään. Siellä mä. Rip. Okay. Come on. Oh. Thank you. No problem. That just ain't how I want to die. Come on. Let's go blow this thing up. No niin, sai se jonkin verran jarrutettua se juna, että muut, jos olisi tullut täyttä höykynää sieltä, niin oltaisiin jäätty kyllä alle. I think the line held. You want the honors? Sure. No niin, let's go. Nyt päästään mosauttaa. Siitä. Oi. Sinne meni. Well, I guess old Dutch got all the smoke he wants. Let's hope so. You really think that'll draw attention away from us? I guess we'll see. Tell the truth, I ain't even sure I fully understand Dutch's plan with all this. Like I said, John, when the time comes, you go. What about loyalty to everything? You've been loyal. I've been loyal. Look what that cost. You know, all that ever mattered to me was loyalty. It's all I knew. It's all I ever believed in. Well, not anymore, John. Soon, you gotta go. Go. Don't look back. I'll think about it. You know, I've done a lot of thinking. Look at us. Out here risking our necks, and for what exactly? For a silly idea. It don't even exist. How you mean? You know just what I mean. You need cash. You got a family. I need a vacation. And Dutch has all the money for safekeeping. You know something? Abigail thinks she might know where some of that money is. Well, you tell her she better make sure. And then come talk to me
and we'll find out just who and what we should be loyal to. I don't know, Arthur. Nor do I. But I am starting to see things clearly now. And I ain't being taken for a fool no more. Now get out of here. Jotenkin ei jäänyt kauhean hyvä fiilis näistä Arthurin aatoksistakaan. Jotenkin semmoinen ristiriitainen. Ja niin kuin John, niin ei tiedä oikein mitä tästä ajatella. Jaha, menetäs vähän henkeä. Toisaalta se Datsikaan nyt ei mitenkään luottamusta ole herättänyt tässä viime aikoina. Tää jää nyt istuun tähän, tää ei osu liikkuu mihkään. No, herran jumala, siihen kuole. Meillä olisi vielä tehtäviäkin tehtävänä. Miksi me päästä tästä mihkään? Siihen jäät kököttää. Noni. Pikkasen piti kerätä voimia. Jaha, Silveriin voitaisiin sekata, mikä meiltä jäi sit tekemättä. Okei, oltiin vähän liian hitaita plänttää se pommi. Tuosta on siis tosi helppo näköjään saada toi kultamitalli sitten. Missäs meidän lumikki on? Heppa tänne. Mutta toi on aika jännä. Arthurilla on selkeästi muuttunut tässä pelin aikana tuo ajatusmaailma. Sen suhteen, että kun ensin se alkoi päätä paljon Johnille siitä, että kun se on joskus kadannut omille teillensä ja sitten tullut takaisin. Ja just sitä, että kun se ei tuntunut lojaalilta tyypiltä. Ja nyt kun John mietti sitä itse, että eikö hänen nyt pitäisi sitten lojaali olla ja ettei lähtisi mihinkään karkuun. Niin nyt että Arthur onkin sitä mieltä, että ei kun menet, otat perheesi ja menet. Mutta se mitä viime jaksossa, kun Arthur kertoi siitä, että hänelläkin on perhe ollut ja kaikkea, niin ehkä se nyt vähän pohjustaa tota mielenmuutosta sitten. Ja ymmärrän kyllä siis itse tuon homman, mutta se on vaan jotenkin jännä. Jännä, kuinka se miele sitten voi muuttua. Muuttuu ihmisellä. Mutta ratsastellaan sinne intiaanileirille nyt takaisin ja katsotaan, siellä se joku kapteeni, mikä liää, mä en muista sen nimeä enää, mutta katsotaan, jos me saatais vähän autettua niitä intiaaneja lisää. Ollaanko me jo ihan vieressä? Mennä sieltä, mä leikkaisin tämän matkan pois tästä, mutta jos me ollaan... No me ollaankin jo tässä, ei tarvi leikata yhtään mitään. Otan tästä tehtävä vastaan, ennen kuin mennään Datsille, koska se on toinen tehtävä, mikä tuolla on nyt auki. Niin, siellähän sä oottelekin. Hello. Here I am, as promised. How are you feeling? These people don't realize how far they are. Ah, tää auttelee näitä täällä. Captain Monroe. Of course. Chief's gone out trying to find medications. It's quite a business. Yes. Thought we were through with all of this. Well, we are, mostly. Colonel Favors seems to think the natives have broken some promise they never made, and apparently he's punishing them by withholding vaccines sent down by the federal government. Really? I was supposed to oversee the administration of the vaccines. Now I hear the wagon's been diverted. Why would he do such a thing? To be honest, I truly don't know. They say he didn't have a very good war, so maybe he's trying to start another one. Is that what you think? I'm trying to find out, and he knows I'm trying to find out. He'd love to provoke me almost as much as he'd love to provoke these poor bastards. Meaning? Meaning that despite the fact that I think he's a horse's ass, he knows I think that. So we're just stuck here trying to make the best of things. This is the best of things. Children dying of diseases. No. This is awful. Where is this wagon? Where can we find it? I can show you. It's supposed to be heading to a pediatric coming up through Valentine, but it's
been diverted south instead. Come on, Captain Monroe. Mr. Morgan, we must act with due caution. Oh, we shall. We surely shall. Now come. Okay. I think I know a spot where we should be able to intercept it. Lead the way, Captain. Let's go, girl. Mitä se tuolla ryömii maas? Jyräskö joku lehmä sen vai? So, this Colonel Favors, he knows you're up here helping these people? Yes, and no. He knows I'm here to produce a report on the situation. I was sent down from the north after all the news of unrest in the region. But I think my presence might be making things worse. What do you mean? I worry he's taking some of these actions more to protect himself now. He can incite more retaliation, maybe he can prove a stronger defense. Well, like destroying that shrine. Yes, and taking their horses. I mean, I don't know if he personally sanctioned any of this or not. This is the other problem. There's a culture now in his regiment. The rot has traveled down the trunk. Okay. Well, just show me where to find this wagon, and I'll get the medicine for you. You don't need to be involved. Thank you, Mr. Morgan. But I must ask you, please be discreet. We really cannot afford more conflict. I'm still hoping a meeting can be arranged between Rains Falls and Colonel Favors. I understand. So I should drop the wagon back at the reservation? Oh, no. No, no, no. You only need to commandeer the back seat. Stealing those and an army wagon will only make matters much worse. Okay. You know, Favors has many flaws, but I don't believe he's callous. More an insecure man at the end of his career trying to cling on to something that's already gone. He fought for the Union in the war, and his record was considered far from illustrious. A failed man is often the most dangerous. Joo, eli pidetään toi kaveri nyt vähän niin kuin ulkona tästä kuviosta. Ettei sillä tule sitten ongelmia sen, mikä komentaja on. Oliko se Flavors? Niminen. Jotta toi voi jatkaa sitä hyvää työtänsä noiden intiaanien kanssa. This is the spot I was thinking of. Let's get up this way. Sure. There's a nice vantage point up at the top here. Joku vaunu siis pitäisi ryöstää, missä on ne lääkkeet, jos mä nyt käsitin oikein tämän homma. Kuinka pitkälle me oikein vielä mennä? Mä luulen, että me ollaan jo ihan siinä. Noniin, tässäkö? Okay, let's dismount here. Best leave the horses back a bit. We'll have a good view over the road from this ledge. Taas ei pääse yhtään nopeampaa käveleen tuo. The wagon should come along this way. Okay. You're a good man, Mr. Morgan, but I fear this task to be a fool's errand. Well, firstly, I'm a long way from a good man. Secondly, fool's errands are my favorite kind of work. Fair enough. In that case, I can see we shall be great friends. May I ask you a question? Of course. Why don't you just tell all the folk up in Washington what kind of an idiot Colonel Favors is and save us all a lot of bother? Unfortunately, the government doesn't work quite like that. If you say so. There. I think that's the wagon. All right. Get yourself out of here. Just remember to keep it clean, understand me? Don't worry, I'm as clean as they come. All I do is clean. Well, good luck. I'll meet you back at the reservation. Try not to get yourself killed, Mr. Morgan. Well, now, I can't promise. Joo. Heppa tänne ja vedetäs oikein kunnon psykopaattinaamari siihen. Noi. Ja sit lähdetään tuon perään. Nyt koitetaan vaan uhkailla niitä. Ettei jouduttais ampuu niitä ollenkaan. Oh, mä taas painelin jotain, että tuli Rockstar-klubi näkyvi. Sillä mä en nyt tee yhtään mitään tässä kohtaa. Hetkone. Väärä ase.
Ollaan siellä mennä. Hold it right there. Whoa, you better put that down right now. We'll open fire if we have to. No, selvä. Kun ette kerran pysähdy, niin en mä keksi muutakaan. Sori vaan. Mä ajattelin, että tän on saanut tämänkin tehty jotenkin nätimmin, mutta... Vielä mitä? Miten mä nyt pääsen luuttaan? Mä luuttaan ton tyypi. Mä halusin nopeasti hoitaa tän, kun mulla on vähän niinku keskellä tää tietä nyt tässä. Noniin. Sieltä on hyvä ja etsi. Äkkiä nyt ennen kuin joku tulee. Onko ne tarpeelliset kaikki siinä? Vai löytyisikö tästä vaunusta vielä jotain? Ei tätä mitään hyödyllistä. Let's go. Lähdetään viemään Monroelle noi lääkkeet. Sakeli kun se hattu tippui, mikä meillä oli. Oli alligaattori, legendaarisen alligaattorin käynyt huntaamassa, niin siitä sai komia hatun meille. Kyllä se varmasti myös takaisinkin saa. Varmasti kun menee omaan leiriin ja vaihtaa vaatteita, niin sieltä sitten. Ehdottomasti mä haluan käyttää sitä. Se on vielä hienompi kuin mikä meillä täällä on tää. Tämä näin. Mun mielestä Arturilla pitää olla hattu. Sitten meillä on ehkä pikkasen päässyt kasvaa jo partakin. Rehottaa siinä taas kunnolla. Tarvii mennä jossain vaiheessa käymään kampaajalla. Siinä sitten näkee samalla, kun saa vähän tuota puskaa pois, että kuinka Arturilla rupeaa näkyä tuo sairaus taas. Varmaan pahenee ja pahenee vaan koko ajan, niin. Paitsi niin, meillä on muuten se rohto, mikä me saatiin siltä intiaanilta. Ainoa, että mä en ole nyt ymmärtänyt, että pitikö me itse jotenkin sekoitella ne vai tuleeko sitten myöhemmin tarinassa, että tää koittaa käyttää niitä. Mä varmaan koitan se sitten ilman kuvausta katsoa, että mikä meininki siinä on. Saako niitä nyt jo käyttöönsä vai ei? Jos me ollaan taas ihan lähellä josta leiri. Tuossa tyyliin tässä vaan. Ylösmäki ja ollaan siellä. Kyllä vai? Noniin, nyt saatte lääkettä. Ei pienet lapset joudu kärsimään täällä leirissä. Missä se on? No siinä. I got the medicine. Ah, oh, wonderful. That's great news, Mr. Morgan. Yeah, well, don't worry. It didn't go too bad. Oh, I'll have to take your word for that. We could both swing for this. Yeah, well, I think I'm a little past caring about hanging, Monroe. Maybe. I just hope Colonel Favors thinks he was robbed by bandits and not... Oh, no, I'm still a bandit. There ain't no doubt about that. Of course. Well, I better get to work. Thank you, Mr. Morgan. Bandit or not, this was a good thing. Maybe it'll get us both killed, but it had to be done. I hope so. Niin, mä en nyt tiedä, olisiko tämän pystynyt taas hoitaa jotenkin vähän paremmin, niin että jos ampunut niitä tyyppejä. No taas tää. Recover the machine without being... Aha. Mitähänköhän tämänkin olisi voinut... Niin kuin oikeasti tehdä. Ne olisi tarvinnut pysähtyä, jos me oltaisiin voitu mennä niin kuin siihen vaunuun kiivetä. Okei. Tuon olisi voinut siis ilmeisesti todellakin hoitaa ilman tappamista. Ja se voi kostautua vielä meille, kun tuolle selviää, että me sitten tapettiinkin ne. Eli meillä on nyt ollut siis täällä puolella... Ilmeisesti, kun se intiaanipäällikön kanssa oli vähän sillä, että ilmeisesti se homman olisi voinut hoitaa kai niin kuin hiljaisesti, ilman että olisi joutunut tappaan ketään, niin tää tulee ihan hullut
paheksunnat meitä kohtaan ja honori ei todellakaan nouse. Koska no, mitä hittoa, äsken se näytti, että se olisi ollut hullun korkealla, mutta meillä on ihan pohja lukemissa toi honori tuossa muutenkin. Niin eipä se sitten laskeenkaan pääse, mutta ei kyllä nousekaan. Tässä vaiheessa olisi, on vähän semmoinen tunne, että tässä vaiheessa olisi ollut mahku nostaa toi honori tosi ylös. Mutta ei voi mitään. Näin se nyt vaan meni. Mutta pidetään taas tällainen sopivan pituisena tää video. Ja mä lopetan nyt tähän. Seuraavalla kertaa sitten taas mietitään, että mihinkä mennään. Tänne on näköjään tullut uusi tehtävä. Jos ajaa. Mä en edes muista, kuka toikaan on. No, selvinnään sitten seuraavalla kertaa. Ellei mennä Datsille. Toisaalta mä haluaisin Datsin tehtävän kyllä säästellä niin pitkälle kuin pystyy. En tiedä miksi. Se kuulostaa niin kuin päätehtävistä päätehtävältä. Jos saatte kiinni, mitä tarkoitan. Mutta joo, nyt tällä kertaa pillit pussiin, joten meikä kiittää seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää tykkäys ja kommenttia. Ja muistakaa liittyä myös Discordiin. Ja me nähdään sitten seuraavalla kertaa, joten se on moro.